Ei se iso, mutta kuitenkin. Otti tuolta ihan sisältä. No. Pari kiloinen kuin. Oo, no se. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Ja Simon oli hybridi. Siinä oli hybridi ja viisijalkainen uppotippi. Joo. Nelosuppotippi. Hieno, hieno. Hyvä. Jaha. Jukala hauki kiinni. Joo. Oli sen verran pirtee kala, että paineli tonne kaislojen sekaan. Se on toinen. Siellä on toinen. Onko se sun kala, joka on siellä? Se on varmaan mun kiertää tuota puskien läpi tänne. Niin. Meiseri 909 ja Daniela Sonny Kela ja Rio Predator VF 11 Sim. Niin, sehän näkyy jo aikaisemmin, se kala käänsi siinä, kun mä heittelin sinne. Että. Nyt on hyvin jummittu. Laitetaan, tuleeko tästä mitään. Mennään vähän sille puolelle. Missähän se on siellä jumissa? Nyt se tulee pikkuse. Ai, se on siellä kaislikon keskellä. Näin se paineli heti. Eikö ole mikään ihan pieni kala tämä? No niin. Nyt lähti tulemaan. Joo. No nyt voidaankin. Joo. On se yli puoli kiloa. Nyt voidaan ottaa sisään. Mä otan se ylös. Mitä? Aha. Otan ylös ruokakala. Otanko haavi? Mitä? Tätä. No, tuleehan se noinkin. Ai. Ei, ei huono. Se on hyvä kokoinen kala. Hyvä kokoinen kala. No niin. Yes. Yes. Mahtavaa. Mahtavaa. Tui veneen viereen.
Joo, se on Rikulla. Onko neljässä tänään? Neljäs. Näköinen veijari se on. Se on vähän isompi. Oh, on selkeästi se. Se mosahtikin silleen, että... Se mosahtikin silleen jo, että... Tämä perho toimii ilmeisen hyvin. Joo, kyllä. Täällä on helpompi. No niin. Ne on siellä. Se on siellä. Ne on semmonen aika bulska. On, on. Aika bulska. Nyt enää yritä sieltä minnekin. No, on se kyllä aika. On se hyvä kokon. Minkälainen veijari täällä? Tänään on kyllä Rikun tota haukipäivä ihan selkeästi. Aika mones hauki jo. Menee kohta laskuun sekaisin ja hyvän kokoista kalaa tullut tänään. Kalat on ollut kyllä ihan kiinni kaislossa ja joutunut poteroita kaivelemaan. Ja mitähän täällä on? No ei sekään ihan pieni. Katsotaan. No. Hyvin se jaksaa vetää. No kyllä. On. Siellä tulee taas hyvän kokoinen pötkö. Hyvän kokoinen hauki tulossa. Ehkä se on helpompi ottaa. Aamilla se kehu. Joo, hyvin lähti. Joo. Hyvin lähti. Ei se halua ihan heti tulla. Kaveri, se on aika hyvin voimaa. No niin. Kaveri, se on aika hyvin voimaa. Joo, ja olisi aika hyvin kokoutunut. Perho lähti suusta. Tää rupeaa olemaan aika käytetty tää mun perho. Tää on toiminut hyvin. Hyvin, no, mä näenpäs nyt haavia vielä. Otetaanpas tämä täältä. Otetaanpas tämä täältä nyt näytille. Hulppeja on ollut, no niinkään se pyörähti, no niin. Kautahan oli, no niin se meni sinne, se oli nopea release. Kyllä, onnittelut jälleen hyvä kokoisesta kalasta. Täällähän näitä riittää näin. Hyvää poistusta.
kiinni. Joo. En tiedä, monessa tänään rikullakin on jo. Onko 8. vai 9. hauki? En tiedä, kun enää pysy mukana. Niin. Ei pysy enää mukana. Mutta kivahan tää on. Nyt taitaa olla vähän pienempi kuin... Vähän pienempi, joo, kato kun... Ei se ihan pieni ole tämäkin. Hyvin se jaksaa painaa. Kyllä. Kyllä se jaksaa painaa. Kauhella. Kauhella. Ei se ihan pieni ollutkaan. Näytti pienemmältä. Kyllä. Ahas, mitäs päätää. Se lähti helposti. Hyvin on voimissaan vielä. Perkele, kun meinaa mennä sormat tuolle. Juttuman kevät. Ei pysy käsissä. Tää vähän zoomii vielä noin. Hyvä. Kyllä. Ja onnittelut jälleen hienosta kalasta. Joo, kyllä tää. Tähän rupeaa vaikuttaa ihan mukavalta kohdasta.